Moi, tää on PSAV. Tänään me muutetaan maailmaa. Okei, no ei ihana. Varoitan tän alkuun, että minulla on nyt tänä päivänä ollut aika paljon energiaa. Sanoin sen nyt vaan tähän alkuun, että olen hyvin energinen, kun kuvaan tätä. Mutta siis tänään mä oon taas täällä. Varpaat naksuu, kuuliks ne? Olen kuvaamassa teille videoa, ja tällaista videoa ei ole ennen mun kanavalla näkynyt. Pitää muistaa heiluttaa päätä, kuten sanotte, että mä en heiluta tätä petsin päätä tarpeeksi. Niin, mutta siis tänään mä kuvaan MP-kysymykset videon. MP, mieli, P-pide. Mielipidekysymykset. Eli siis, no jos mä olisin ollut silleen, mitä mä normaalisti teen, että mä olisin Instagramista ja Snapissa kysynyt, että lähettäkää MP-kysymyksiä, mutta mä nyt vaan halusin kuvata tämän videon, enkä nyt niin kuin alkaa kysellä. Niin mä nyt olen päästäni keksinyt joku 10 tai jotain 15 tuohon loppuun. Kyllä. Eli tämmönen esi MP-porkkanat, niin mä voin niinku 0/5, 2/5 tai niinku kertoa, että tykkääks mä VN. Kaikki nyt varmaan tajus. Kiitos. Joten pikeimmittä puheitta minuutti 16 sekunnin puheen jälkeen voimme aloittaa. MP-hommot. Niinku mulla on niinku mitään, jos mun joku kaveri olisi lesbono, en mä tiedä. No, se oli hommoskysymys. Niin mun mielestä ihmiset saa ihan mitä vaan ne on, eikä sillä ole mitään väriä tykkääkö se tyttöistä vai pojista. Paitsi jos sulla olisi ennen tyttöystävä, niin en mä tiedä mitä se tyttöystävä sanoo, jos sä oot homo. Mut siis tasa-arvoa ihmiset, tasa-arvoa. MP Suomen kesä. No miten se nyt sanois, hyvin vaihteleva. Niinku juhannuksena on ihan normaalisti rakeita. Viime juhannuksena oikeesti tuli rakeita. Suomen kesä on sellainen runsas sateinen ja vähän luminen. Niin vois sanoa. MP Harry Potter. 5/5. Jotain ihanaa. MP Snapchat. Se on kiva sovellus. 4/5. MP Voimistelu. No varmaan ihan kiva jos sitä osaa, mutta voin itsestäni sanoa, että mä en nyt erityisemmin veny. Mä oon vähän niinku betoniseinä. Tai sellainen puuseinä tai joku lattia, joka vaan niinku ei veny. Se on vaan kova. Tai ei venyvä kuitenkin. Mä en oo oikeesti mitään luonnollisesti venyvä, enkä ikinä harrasta mitään voimisteluun liittyvää. Mä oon vaan harrastanut tällaisia urheiluun liittyviä aiheita tai tuollaista. MPT. TT. En tykännyt, mutta juhannuksen aikana opin, koska olin kaverini mökillä joku viikon, vai se 6 päivää, no kuitenkin. Olin ystäväni mökillä juhannuksen, ja siellä hänen mummonsa ei tarjonnut meille mitään muuta kuin teetä juomiseksi. Niin oli sitten vähän pakko oppia. Tee on ihan hyvää. 3/5, riippuu pussista. Kassista. MP-LPS-tubettaminen tai ylipäätänsä tubettaminen. No mä oon ottanut tän mun urani YouTubettamisen silleen omana viihdykkeenäni. Et niin kun tietenkin mä oon iloinen, että mä oon kuullut kommentteja, että meidän videot viihdyttää teen päivää ja se saa tietenkin mut iloisesti, mut itse mä tykkään tehdä näitä videoita. Mä teen näitä tietenkin niin kun itseni takia, mut myös silleen teidän takia. On tää ihan kivaa, mut aika rankkaa. Mut tulee stressi, jos mulle ei tullut viikkoa video, vaan silleen, äiti, ei haittaa, että mulle tullut viikkoa video, ihan mun tilaajat lähde. Toi ei ollut vitsi. Mä oikeesti kysyn mun äidiltä, että mun tilaajat lähde, jos mulle tullut viikkoa video. Hakkipää. Wow, älä sinne mene. Hakkipäähän. MP-kissat. Kissat. Ihan kivoja. Ite on vaan koira-ihminen, koska minulla on pieni haueliini. Niin, no, kissat on ihan kivoja. 3/5. MP sun eka video. Mun tämänhetkinen eka video, joka näkyy YouTubessa, on Cat Style, niinku mitä englanti, niinku mitä. Ja tämä kyseinen video on sellainen, missä minä oon ottanut petseistä kuvia erilaisilla asusteilla ja sit mä oon hienosti sen editoinut laittamalla musiikin taustalle ja sit ne kuvat vaihtuu. Uploadit minun ekalle videolle. No voisin sanoa, että kaikesta tää on lähtenyt, joten se on ollut mun mielestä ihan hyvä aloitusvideoksi. Ainakaan mä en oo kuvannut mitään petsiä, joka makaa mädällä sipulilla. Niin tähän, jos tän hetkisen, niin mun eka aaltoja, apua! 1/5/5 on mun eka video.
Menkää pois alusta. Pilaatte mun videon. Okei. Tän videon MP-kysymykset on tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Kommentoikaa ja tykätkää, saatte kakkososaan ja kaikkea tollaista. Nyt tähän loppuun tulee teille yksi kysymys. Mä saan napsutella. Osaaks te? No joo, mutta toi ei ole se kysymys. Kysymys kuuluu näin. Mä oon miettinyt, kun mulla on koira, pieni Venäjän toi. Käykää seurasta Instagramissa Lukedisessa. Niin, että pitäisikö tehdä jotain videoita enimmäkseen myös hänenkin suhteensa. Ja siinä tiedätkö, kun Mansikka tekee silloin ne 2 kissaa, Martta ja Nakki, niin sekin tekee siinä Nakki testaa videoita tai tekee, en tiedä tekeekö se enää. Niin, että jotain tollasia, mitä voisin tehdä mun koiraan. Ja nyt mä vastaan myös sitten teidän kysymykseen. Mä nyt on kysynyt, että mikä mun koiran nimi on. Mun koiran nimi on Kaos. Kirjoitetaan C-Haus. Mutta hän on Kaos. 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 Okei, mutta kiitän, jos oot jaksanut katsoa tänne asti. Ja tykkää tästä videosta, jos tykkäsit ja kommentoit mielipiteesi tästä videosta, koska MPhän on nyt ihan se juttu. Tän videon juttu. Mutta me nähdään ensi videossa, joka tulee luultavasti pian. Siihen asti, moi moi!